Aloita tallennus, nyt mä tallennan myös ääntä. Mä niin vannon, mä joskus vielä tuun vahingossa klikkaamaan tuota start streaming-nappulaa, kun mä koitan äänittää. Sit mä striimaan, kun mä täällä jauhan paskaa. What? Älkää välittäkö, että mulla on avihuppari päällä. Niinku siis hetkinen. Milloin mä valmistunut? 19. 2 vuoden takaa. Mulla ei oikeastaan vaihettavaa. En mä nyt voi pitää sun... Sehän sanot näyttämään ihan college dropoutilta, kun mulla on tän vuoden abihuppari päällä ja mä oon ollut lukiossa 2016. Noniin! Morjesta siis vaan kaikille, meikäläinen on Veeti, jälleen tällä puolella ruutua. Ja ei. Ei ollutkaan. Eli morjesta vaan kaikille, meikäläinen on edelleen VV tällä puolella ruutua. Ja tänään puhutaan vähän siitä, kun me oltiin tossa toissa viikolla Lapissa. Tänne suojeluun. Ja siinä äsken näitte kontenttia meidän Lappi-reissulta, mikäli mä vaan löysin jotain järkevää, koska kuten sanoin jo Instagramissa silloin reissun jälkeen, mä en ton reissulla oikeastaan sen koomin käyttänyt puhelinta, kameraa, oikeastaan mitään. Mulla toki oli mukana kamera ja tottakai pikkusen materiaalia otettiin niin kuin aina, mutta En lähtenyt sinne kuvaamaan kontenttia. En lähtenyt kuvaamaan sinne mitään isoa Lappikoostettavaa. Mulla oli ihan vaan niinku huumorin vuoksi ja hauskanpidon kannalta kamerat mukana. Osaatko sä pitää huolta Jekusta? Hui! Toi muuten ei oo päällä. Nyt on. Eli tosiaan se syy, miksi mä halusin puhua tästä Lappireissusta, on ensinnäkin se, että oikeesti oli tosi siistiä päästä taas Lappiin. Meillä meinas olla aika kinkkiset tilanteet on suhteen. Me ollaan siis oltu jo 2 vuonna suurin piirtein samalla porukalla Lapissa. Tää oli nyt 3. vuosi ja meille meinas käydä köpelösti. Meidän piti alun perin mennä nelosviikolla Lappiin, mutta Kassu ilmoitti sitten, että niillä on Intissä taas semmonen systeemi, että hän ei mitenkään saa toivottua itselleen lomapäiviä. Ja sit kävi ilmi, että Kassu olisi uuden vuoden aikaan lomilla tai vuoden vaihteen aikoihin lomilla. Ja sit, koska me mentiin Kassun perheen mökille, niin meillä kävi hyvä tuuri ja me saatiin vaihettua niin, että me mennäänkin ykkösviikolla. Ja tää vaihto tehtiin ehkä 2 viikkoa ennen lähtöä tai jotain sinne päin. Eli vähän niinku tälleen extempore lähettiin. Me oltiin kaikki niinku suhtauduttu silleen, että okei, lähdetään sinne tammikuun loppupuolella, mutta sit tulikin vähän äkillinen lähtö sinne Lappiin. Mut en tosiaan valita. Meille osui yllättävän hyvät kelit, päästiin vähän hiihtämään, laskettelemaan ja ylipäätään rentoutumaan. Oi että mä niin rakastan Lappia. Mutta nyt lopulta siihen syyhyn, miksi mä halusin puhua tästä, on se, että monille saattaa vaikuttaa tosi oudolta se, että me otetaan ja lähdetään Lappiin korona-aikana. Mä oon ite ollut oikeesti yllättävän tarkka siitä, että mä en reissaa mitään ylimääräistä. Mä oon siis uimahallilla töissä, mä tapaan siellä paljon vanhoja ihmisiä, niin mä en halua mitään ylimääräistä riskiä aiheuttaa heille, vaikka toki he ovat itse tehneet sen valinnan, että ovat poistuneet kotoaan. Mutta joka tapauksessa mä en halua käydä missään ylimääräisissä paikoissa. Mä oon oikeastaan maaliskuusta alkaen käynyt ainoastaan töissä, porukoilla ja kaupassa. Mä olen itse asiassa poistunut Keuruulta ainoastaan 3 kertaa koko korona-aikana. Huhtikuun alussa me käytiin Kassun kanssa tuurissa. Heinäkuulla, kun oli ne kaikista alhaisimmat koronalukemat, niin me lopulta kerättiin itsemme Sannin kanssa ja käytiin Helsingissä pienellä reissulla. Ja se oli kyllä ihana rentouttava reissu, mahtavaa, että me pystyttiin se toteuttamaan. Ja nyt sit vielä viimeisen kerran, Lapissa. Viime
toissa viikolla. Okei, myönnän, unohin yhden. Mä oon tehnyt itse asiassa videonkin siitä. Me käytiin Kintaudella siellä metsäreiteillä Nyrölän puistossa. Nyrölän ret... Mikä? Me ei nyt kumpikaan muisteta, mikä se on virallista nimeltään. Sanni googlaa. Luontopolku. Kyllä. Käytiin Nyrölän luontopolulla siis kaveriporukalla. Ja siitä on itse asiassa tehty tosiaan vlogi. Se oli ihan hauska reissu kans. Ja me ei kyllä nähty siellä paljon ketään. Että... Ja me oltiin ulkona. Ja me oltiin ulkona, totta. Ja sen takia meistä oli tosiaan vähän silleen niin ja näin, että uskalletaanko me lähteä Lappiin. Kassu sanoi meille paljon siellä käyneenä sattuneesta syystä, että siellä ei tälleen uuden vuoden jälkeen ole ruuhkaa. Että siellä on ihan 1, 2, 3 ihmistä, että ei ole läheskään mitään niinku hiihtolomien tai uuden vuoden ja joulun lukemia. Että tavallaan se näkyy heti, että on niinku uusi vuosi jo takana päin. Ja yllättävän hyvin se näkyy. Ei ollut mitään ihan hirveitä ruuhkaa, mutta oli enemmän porukkaa kuin mitä me uskottiin oleva. Toki me ei siis käyty missään baareissa, me ei käyty rellestämässä ympäri kyliä, vaan me käytiin vähän retkeilemässä, käytiin hiihtämässä, laskettelemassa. Kaupassa oli aina maskit päällä, niin meillä kuin kaikilla muillakin. Me käytiin minä, Sanni ja Kassu kaupassa melkein päivittäin, ja me nähtiin ehkä 5 ihmistä, jolla ei ollut maskia koko reissu aikana. Mä näin varmaan vähemmän. Sanni vielä vähemmän. Joten kyllä voi sanoa, että aika turvallisesti me oltiin siellä. Ja sit kun me tultiin tänne, niin mähän olin itse asiassa viime viikolla vielä niin, että mulla ei ollut yhtään töitä. Sekin oli hyvä sattuma. Jos mulla olisi jostain tullutkin virus, niin mä en olisi tartuttanut sitä keneenkään töissä. Enkä mä oon käynyt mumminkaan luona silleen niin kuin saman tien. Tää Lapissa korona-aika oleminen on sinänsä aika mielenkiintoinen juttu, koska viime vuonna, silloin kun koronasta tuli ensimmäiset uutiset niin kuin Suomeen, niin se oli juurikin tammikuuta ja me oltiin silloin juurikin Lapissa. Suomeen lensi silloin Wuhanista joku henkilö, joka kuljetti mukanaan tätä koronavirusta ja sitten todettiin, muistaakseni Rovaniemellä todettiin tää tapaus ja me saatiin sit kotoa ja kaverilta viestiä, että hei varokaa nyt, ei sillä, se on sillä ihan teidän lähellä se virus ja no, Rovaniemi ja Äkäslompolo ei oo ihan naapurikaupunkeja. Silloin vielä pelattiin Apon kanssa Plagueinkiin ja tehtiin siellä korona. Ei kyllä osattu ollenkaan odottaa, että näin pahasti olisi oikeasti käynyt. Mutta sattuiko meille täällä reissun päällä jotain muuta? No mulle onneksi ei. Eikä Sannille, tai Kassulle, tai Idallekaan, mutta Aapo ei ihan naarmuitta selvinnyt. Täällä on niin sanotusti tilanne päällä. Mikäs täällä on tilanne? Meillä on ollut perinteinä aina semmonen, että Kassu on laskenut viimeisen mäen, eli mustan rinteen maailmankapin muna-asennossa niin täysiä kuin pystyy ja koittanut aina parantaa viime vuoden tulosta, että kauanko sillä menee. Onko toi? Eihän se nyt vielä tuossa voi olla. Ei kai. Minuutti 58. Tuli meinaa ihan hitosti paljon hitaammin kuin viimeksi, niin tähän. Mulla on otettu se aika silleen, että Aapo on mennyt Kassun kanssa ylös, Sanni on ollut alhaalla sekuntikellon kanssa ja sitten on toisella puhelimella soitettu Aapolle ja Aapo on lähettänyt Kassu ja me ollaan laitettu sekuntikello ja katsottu, että kun Kassu tulee alas ja aika poikki. Ja Kassu tuli sen, ei mitenkään ennätysaikaan tänä vuonna, edelleen vuoden 2019 aika on kaikista paras. Me sinne hetken aikaa Aapo oteltiin, mä 5 minuutin jälkeen sanoin, että onkohan se jäänyt jonnekin. Onkohan Aapo ottanut domaakeen? No hetken päästä Aapo sitten tuli sieltä ja se vaan sanoi, että joo, mä kaaduin tuolla rinteessä, että mulla kesti vähän, kun mun suksi jäi niin 50 metriä ylöspäin siitä, missä mä olin, että hän ei niin nähnyt sitä sen sumun läpi. Aapo oli siis laskenut niin kovaa ja näkyvyys oli ollut niin huono, että se oli tullut siihen tulokseen, että on pakko hidastaa ja sitten oli mennyt mukkelis-makkelis. Mä tuli maailmankappia vähän kovaa alas. Trackerista äsken katsoin, että olisiko ollut 86 vauhtia, kun menin kylelle. Tai siis niin kuin ihan mahalle, pyörin paristaa metriä rinnettä alas. Tulin tähän alas ja otin hanskat pois ja Iidalle silleen, Aapo, kädestä tulee verta. Aapolle tuli tähän semmonen, todennäköisesti sauva meni sitä lävitse. YouTubessa jo poistaa tämmöstä. Ja siitä jouttiin sitten käydä pikkusen jopa tikkaamassa ja semmonen hauska juttu kävi viimeisen päivän, viimeisen rinteen kohdalla. Hei, sen verran vielä teille kaikille. Saat tätä videoa siis keskiviikkona. Keskiviikko on myös uuden videopelin, eli Hitman 3:n julkaisupäivä. Ja sitähän me pelataan huomisen illan live-streamissä, eli 19.30 liittykää mun seuraani torstai-videolla sitten
meillä on pieni kokkausoperaatio. Mä kerron teille mun jumalaisen pastareseptin, mitä mä oon käyttänyt ja tota... No, ei muuta. Pysykää kanavalla niin sanotusti. Sama aika, sama paikka, mutta eri päivä. Nyt mä pääsen ton Sannin nukkumaan. Se haluaa mennä nukkumaan, kun se menee aamulla 6 töihin, niin tota, kello tulee jo 10, niin ehkä me päästetään Sanni unille. Ei muuta kuin meikäläinen kiittää ja kuittaa. Kiitos, että olitte mukana tänäänkin. Kertokaa kaverille, jos siltä tuntuu. Joo. Hyvää yötä.